Kyllähän niin meidän kaltaisen pienen maahantuontiyrityksen vahvuus niin näillä Suomen markkinoilla on se, että jos K-ryhmä tuo tavaran maahan omalle niin kaupolleen ja tukuilleen tai S-ryhmä tuo tuotteen maahan omille kaupoille tai tukuilleen, niin siinä ne vaan pystyy myydä niin omille asiakkailleensa sitä. Et se, millä me vakuutetaan meidän tavaran toimittaja ja joka kerta saadaan se vakuuttaa, että jos me halutaan joku tuotemerkki meidän niin valikoimiin, niin meidän pitää perustella, että miksi me saadaan se, ettei sitä joku muu saisi valikoimiin. Niin yksi on se, että me kerrotaan siinä, että kun jos kylmästi sanotaan, että K myy jotain tuotetta vaikka 1000 kiloa viikossa, ne tarjoaa niille sitä, S myy vaikka 1200 kiloa viikossa ja ne yrittää saada sen maahan tuonne itselleen ja me kerrotaan, että me voidaan myydä 2200 kiloa viikossa, koska me pystytään myymään K:hon ja S:ään. Et meidän vahvuus on se, että me ollaan neutraaleja tavaran toimittajia ja ollaan niin kuin vapaita myymään kaikille.